Kukas muistaa viime viikon sanoman? Mistä puhuttiin viime viikolla? Muistaako kukaan? Niin, se viikossa unohtuu. Tuhlaajapojasta puhuttiin viime viikolla. Muistaako nyt joku? Tuhlaajapojasta puhuttiin viime viikolla ja puhuttiin siitä, kuinka Jumala on niin hyvä ja armollinen. Hän haluaa ottaa meidät takaisin hänen tykönsä, jos me ollaan tuolla maailman teillä seikkailtu. Mutta mitä sitten, kun me ollaan tultu uskoon, niin sen jälkeen kaikki sujuu aina taivaaseen saapumiseen asti hyvin. Meneekö se sillä lailla? Eikö mene sillä lailla? Tulee mutkia matkaa ja tulee haasteita ja tulee ongelmia. No oikeastaan me voitaisiin jatkaa tänään siitä, mihin tavallaan viime kerralla jäätiin. Eli kun ihminen tulee uskoon, palaa toisin sanoen Jumalan luo. Me ollaan kaikki Jumalan luolta lähdetty, ymmärretään me sitä tai ei. Ja sitten me ollaan pois poikettu maailmaan. Ja maailma on houkutuksineen vienyt ihmisen syntiin ja synti on saanut tehdä asioita. Mutta sitten me ollaan saatu eräänä päivänä tulla isän tykö takas ja rakastava isä on ottanut meidät vastaan ja antanut armonsa meille Jeesuksen kautta, joka sovitti meidän synnit. Mutta sitten alkaa se uskovan vaellus ja uskovan elämä ja siinäkään kaikki ei mene ihan niin kuin Strömsössä. Ja tänään mä haluaisin yhden Raamatun Uuden testamentin merkittävän henkilön kautta mennä hieman tähän aiheeseen. Ja luetaan ihan ekana Matteuksen evankeliumista yksi pätkä. Luetaan tänään useampikin Raamatun kohta, että saadaan vähän semmoista kokonaiskuvaa. Mutta Matteuksen evankeliumissa aloitetaan ensin luvusta 16, jakeesta 13 eteenpäin. Ja luetaan tuonne noin jakeeseen 20 ensin. Ja sitten katsotaan heti sen perään yksi mielenkiintoinen jäänjakso, mikä siinä on. Täällä sanotaan näin, että kun Jeesus oli tullut Filippoksen Keserean alueelle, hän kysyi opetuslapsiltaan, kenen ihmiset sanovat ihmisen pojan olevan? He vastasivat, jotkut Johannes Kastajan, toiset Elian, toiset taas Jeremian tai jonkun muun profeetoista. Sitten hän kysyi heiltä, entä te, kenen te sanotte minun olevan? Simon Pietari vastasi, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Jeesus sanoi hänelle, autuas olet sinä Simon, Joonan poika, sillä ei liha eikä veri ole sitä sinulle ilmoittanut, vaan minun isäni, joka on taivaissa. Ja minä sanon sinulle, sinä olet Pietari ja tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, eivätkä tuonelan portit sitä voita. Minä olen antava sinulle taivasten valtakunnan avaimet, minkä sinä sidot maan päällä, se on sidottu taivaissa, ja minkä sinä päästät maan päällä, se on päästetty taivaissa. Sitten hän kielsi opetuslapsiaan kertomasta kenellekään, että hän oli Kristus. Tässä on meidän ensimmäinen jaejakso. Ja ai että tämähän on voimaannuttava ja mahtava jaejakso, eikö niin? Tässä apostoli Pietari asetetaan seurakunnan peruskiveksi, eikö niin? Yksinkertaisuudessaan. Jeesus sanoo, että tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, eikä tuonelan portit sitä voita. Kylläpä olisi mahtava semmoinen, kun tuossa Jeesus kävelisi tähän näin ja sitten Jarno nyökkää Jeesusta vastaan ja sitten Jeesus kysyy multa, että kuka sinä sanot minun olevan? Ja minä sitten tietysti tiedän, kun mä oon Raamattua lukenut. Nyt täytyy vastata samalla tavalla kuin Pietari vastasi aikanaan, että joo, sinä olet Jeesus Kristus, sinä olet Jumalan poika. Ja sitten Jeesus sanoi, joo, hyvä, hyvä Jarno, sinä olet, ei ole liha eikä veri tätä sulle todistanut, vaan tämä on Jumalan henki, joka on sen sulle ilmassu. Isä Jumala on tämän ilmassu sulle. Kuule Jarno, tälle kalliolle minä rakennan minun tämän ajan seurakunnan. Ei olisi mahtava fiilis olla siinä. Ja voit kuvitella itse samaan tilanteeseen, että aikojen alussa vaikka silloin tai tuolloin 2000 vuotta sitten, että sinä olisit ollut se, joka tuossa olet Jeesuksen kanssa jutellut. Ja sitten Jeesus sanoo sulle, että kuule, tälle Irmelin kalliolle minä rakennan seurakunta, tai Sirkan kalliolle tai Leifin kalliolle minä rakennan seurakunta. Eikö se sellainen aika ylväs hetki? Sellainen hieno tunne, että vau, nyt minä olen muuten tämän hengellisen urani aika huipulla. Että Jeesus sanoo mulle tällaiset sanat, näin mahtavat sanat. Kyllä siinä saattaa olla, että Pietarilla on hieman ryhti sillain noussut ja rintakehä mennyt oikein kaarelle. No niin,
11 muuta. Kuulitte, mitä Jeesus juuri sanoi? Kuulitte, mitä mestari sanoi? Tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani. Ai että. Ja mitä valtuutuksia Jeesus vielä antoi Pietarille? Hän sanoi, että se, minkä sinä sidot maan päällä, on oleva sidottu taivaissa. Ja se, minkä sinä vapautat maan päällä, on oleva vapautettu taivaissa. Aikamoinen auktoriteetti ja valta, eikö niin? Kyllä, siinä lihakset kasvaa ihan silmissä, vaikka ei salilla käviskään. Kerta kaikkiaan, wow! Onpas tässä nyt meillä erinomainen kerrassaan tämä apostoli Pietari. Oikein mestari sanoo tämmöiset sanat ja asettaa näin merkittävään tehtävään ja asemaan. Wow. No, luetaas vähän eteenpäin. Meneekö kaikki asiat niin kuin Ströms? Jatketaan ihan täsmälleen samasta Raamatun paikasta luvusta, tästä Matteuksen evankeliumin luvusta jakeesta 16. Jakeesta 21 eteenpäin. Me luettiin äsken jakeeseen 20, nyt jatketaan seuraavasta jakeesta eteenpäin. Tässä sanotaan näin, että siitä lähtien Jeesus alkoi ilmaista opetuslapsilleen, että hänen oli mentävä Jerusalemin ja kärsittävä paljon vanhinten ja ylipappien ja kirjanoppineiden käsissä. Hänet tapettaisiin, mutta kolmantena päivänä hän nousisi ylös. Pietari veti Jeesuksen luokseen ja alkoi nuhdella häntä sanoen, Jumala varjelkoon sinua, Herra, älköön sinulle koskaan sellaista tapahtuko. Mutta hän kääntyi poispäin ja sanoi Pietarille, väisty tieltäni, saatana, sinä olet minulle ansa, sillä sinä et ajattele asiaa Jumalan kannalta, vaan ihmisten. No hups, mitäs nyt tapahtui? Ensin Jeesus on sanonut Pietarille, että tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, eikä helvetin portti sitä voita. Ja sitten ihan seuraavassa tilanteessa Pietari alkaa sitten näitä hengellisiä lihaksia näyttää itse Jeesukselle, että älköön näin sulle tapahtuko, mitä että joudut kärsimään, joudut kuolemaan. Ei, näin ei saa tapahtua. Mitä Jeesus sanoo Pietarille? Väisty edestäni, saatana. Häh? Miten se on mahdollista? Äsken tässä laitetaan seurakunnan peruspilari ja seuraavaksi sun edessä on saatana ja sama ihminen. Miten tämä on mahdollista? Miten se on mahdollista? Tiedätkö, meillä ihmisillä on pimeitä kohtia, mitä me ei nähdä. Onko kellään ollut pimeitä kohtia omassa elämässä, että ei ole nähnyt jotakin asiaa, mikä on ilmeinen, mutta ei tule ajatelleekseen ja toimii väärin. Nyt Jeesus sanoo Pietarille suoraan täältä, väisty tieltäni, saatana, sinä olet minulle ansa, sillä sinä et ajattele asiaa Jumalan kannalta, vaan ihmisten. Ja tiedätkö, kun me ollaan täällä ihmisten maailmassa, niin meille on niin luonnollista ajatella asioita ihmisten kannalta, mikä näyttää meidän inhimillisillä silmillä oikealta, niin kuin tässäkin, suojella toinen kärsimykseltä. Eikö se ole ihan autuas ajatus? Eihän siinä inhimilliseltä kannalta ole mitään väärää, että sä ajattelet, että toinen ihminen ei joudu kärsimään. Ja Jeesus oli Pietarille rakas ihminen, eikö totta? Ja meille kaikille Jeesus on rakas ihminen. Jos Jeesus istus tai seisos tässä meidän keskuudessa, niin me kyllä haluttaisiin varmasti tehdä hänen olonsa mahdollisimman mukavaksi tässä, eikö totta? Ja sitten hän sanoo, että hän joutuu kärsimään paljon uskonnollisten ihmisten takia ja että hänet tullaan tappamaan. Inhimillisesti me ajatellaan, että hei, meidän täytyy jotenkin suojella nyt Jeesusta. Että ei vaan Jeesukselle satu mitään pahaa tässä. Mutta tässä Jeesus sanoo, että ajattele, että sillä sinä et ajattele asiaa Jumalan kannalta. Ja se on se juttu. Mitkä asiat kuuluu mennä eri tavalla, kun asioita ajatellaan Jumalan kannalta? On Jumalan kannalta täysin eri asia, kuinka asiat etenee, kuin ihmisten kannalta. Jos Jeesus ei olisi mennyt ristille ja kuollut ja kärsinyt siellä meidän syntien puolesta, niin me ei oltaisi tänään täällä. Me ei oltaisi tässä paikassa.
Synnin laki olisi tehnyt meidän elämässä niin paljon asioita näiden viimeisen 2000 vuosituhannen aikana, että todennäköisesti yhteiskunta ei näyttäisi alkuunkaan tältä, vaan me oltaisiin edelleen jossain kivikaudella. Se on Jumalan armon takia me ollaan tämmöisessä yhteiskunnan ajassa, missä meillä on tällainen hyvinvointi meidän ympärillä. Meillä on lämmintä ympärillä, meillä on ruokaa ympärillä, meillä on ystäviä ympärillä. Se on Jumalan armon takia, mitä Jeesus teki ristillä. Koko yhteiskunta, koko maailman tämä elo on muuttunut täysin sen seurauksena, mitä Jeesus teki ristillä. Mennään eteenpäin. Avataan sitten Raamatusta Luukkaan evankeliumi seuraavaksi. Luukkaan evankeliumi luku 22 jakeesta 49 eteenpäin. Kun ne, jotka olivat Jeesuksen ympärillä, näkivät, mitä oli tulossa, he sanoivat, Herra, iskemmekö miekalla? Yksi heistä iski ylipapin palvelijaa, sivalsi häneltä oikean korvan irti. Mutta Jeesus sanoi, sallikaa vielä tämäkin, ja hän kosketti miehen korvaa ja paransi hänet. Sitten Jeesus sanoi ylipapeille, temppelivartioston päällikölle ja vanhimmille, jotka olivat tulleet häntä vangitsemaan. Te olette lähteneet kuin rosvoa vastaan, miekat ja seipäät mukananne. Joka päivä minä olen ollut teidän kanssanne temppelissä, ettekä te ole kättäne ojentaneet minua vastaan. Mutta tämä on teidän hetkenne, ja nyt pimeys saa vallan. Tämä on yksi merkittävä hetki ennen just Jeesuksen vangitsemisen hetkellä. Ja Raamattu ei tätä suoraan sano, mutta jotkut tutkijat on sanonut, että se oli Pietari, joka tarttu siihen miekkaan. Ja se oli Pietari, joka sivalsi sen ihmisen korvan irti. Ja taas kerran, inhimilliseltä kantilta, väkivaltainen puolustautuminen ystävän laitonta vangitsemista vastaan kuulostaisi oikealta. Mutta Jumalan näkökulmasta asia on taas täysin eri lailla. Jeesus tuskailee täällä, että sallikaa vielä tämäkin. Jeesuksen piti parantaa vielä hänen vangitsijansa korva. Eikö mielenkiintoista? Haluaisitko sä parantaa sun vangitsijan? Se, joka tulee vangitsemaan sut ilman syyttä, ilman mitään, että sä olisit tehnyt jotakin rikkomusta. Sut vietäisi vankilaan. Et välttämättä. Sä ajattelisit, että tässä on tilaisuus paeta. Tässä olisi tilaisuus mennä piiloon. Mutta Jeesus ajattelee eri näkökulmasta. Ja Jumalan valtakunnan näkökulma on eri. Jeesus vielä parantaa tuonkin miehen. Pietarin luonteeseen sopii hyvin tuo kuvaus, että hän on se yksi niistä äkkipikaisista, jotka on nopeasti tekemässä asioita, miettimättä ihan loppuun asti. Nyt tässä on toinen tämmöinen tilanne, missä Pietari ei mieti loppuun asti. No Pietari ei mieti vieläkään loppuun asti, kun jatketaan lukemista tässä eteenpäin. Silloin he ottivat Jeesuksen kiinni ja veivät hänet ylipapin taloon. Pietari seurasi heitä kauempana. He sytyttivät nuotion keskelle sisäpihaa ja kun he asettuivat istumaan, Pietari istuutui heidän joukkoonsa. Eräs palvelutyttö näki hänen istuvan tulen ääressä, katsoi häntä tarkkaan ja sanoi, tuokin oli hänen seurassaan, mutta Pietari kielisi sanoen, nainen, en tunne häntä. Hetken kuluttua sanoi eräs mies hänen nähdessään, sinäkin olet yksi niistä, mutta Pietari sanoi, minä en ole. Noin tunnin kuluttua toinen mies väitti, totisesti tämäkin oli hänen kanssaan, onhan hän galilealainen. Mutta Pietari sanoi, en ymmärrä, mies, mitä puhut, mistä puhut? Samassa hänen vielä puhuessaan kukko lauloi. Herra kääntyi ja katsoi Pietarin, ja silloin Pietari muisti Herran sanat, jotka hän oli sanonut hänelle. Ennen kuin kukko tänään laulaa, sinä kolmesti kiellät minut. Hän meni ulos ja itki katkerasti. Ja tiedättekö, mitä Pietari oli vähän aikaa sitten tehnyt? Pietari oli vähän aikaa sitten voimain tunnossa sanonut Jeesukselle, että vaikka kuolemaan pitäisi mennä sun vuoksesi, niin minä en sun vierestä lähde. Oliko se inhimillistä viisautta vai
taivaallista viisautta, mitä Pietari tuossa käytti. Oliko se inhimillistä voimaa vai taivaallista ymmärrystä? Taas kerran Pietari ajattelee oman lihansa kautta. Hän ajattelee, että hän on niin vahva. Hän muistaa ne Jeesuksen sanat, että tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, eikä tuonelan portit voita. Minä olen Pietari, minä seison Jeesuksen rinnalla loppuun asti. Mutta niin lyhyt oli Pietarin muisti, että heti kun Jeesus oli vangittu, hän pälyilee siellä kauempana. Ja kun häneltä kolmesti tullaan kysymään, että etkö sinäkin ollut Jeesuksen seurassa, niin hän on jo kieltämässä. Niin inhimillinen oli Pietari. Ja okei, tämä oli tosi vakava asia, mitä Pietari tässä puhui. Muistatte viime viikolla, se ei tullut lähetykseen, mä sanoin täällä jälkeenpäin vielä sellaisen asian, että joka ei ihmisten edessä tunnusta Jeesusta omana herranaan, niin sitä Jeesuskaan ei tule taivaallisen isän edessä tunnustamaan omana lapsenaan. Nyt Pietari oli tässä tilanteessa. Hän kielsi Jeesuksen ihmisten edessä, jolloin Jeesus tulisi kieltämään Pietarin Jumalan edessä. Miettikää, miten vakava paikka. Se ei ollut kevyt asia, mitä siinä tapahtui. Me tiedetään, että tässä kävi hyvin. Luetaan se täältä vielä, miten hyvin siinä kävi. Johanneksen evankeliumiin käännetään lukuun 21 jakeeseen 15 eteenpäin. Jeesus oli kuollut. Jeesus oli haudattu, Jeesus oli noussut ylös kolmantena päivänä ja sitten hän alkoi ilmestyä ihmisille seuraavan 40 päivän ajan ennen kuin hän meni taivaaseen. Ja tässä on nyt yksi ajanjakso tai yksi tilanne tämän 40 päivän väliltä. Ja silloin täällä sanotaan näin, kun he olivat syöneet, Jeesus sanoi Simon Pietarille, Simon, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä? Pietari vastasi hänelle, kyllä Herra, sinä tiedät, että minä pidän sinua rakkaana. Jeesus sanoi hänelle, ruoki minun karitsoitani. Jeesus kysyi häneltä toistamiseen, Simon Johanneksen poika, rakastatko sinä minua? Hän vastasi, kyllä Herra, sinä tiedät, että minä pidän sinua rakkaana. Jeesus sanoi hänelle, kaitse minun lampaitani. Jeesus kysyi häneltä kolmannen kerran, Simon Johanneksen poika, pidätkö minua rakkaana? Pietari tuli murheelliseksi siitä, että Jeesus kolmannen kerran kysyi häneltä, pidätkö minua rakkaana? Ja hän vastasi Jeesukselle, Herra, sinä tiedät kaiken. Sinä tiedät, että pidän sinua rakkaana. Jeesus sanoi hänelle, ruoki minun lampaitani. Totisesti, totisesti minä sanon sinulle, kun olit nuorempi, sinä vyötit itsesi ja kuljit minne tahdoit, mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi ja sinut vyöttää toinen ja vie sinut, minne et tahdo. Näin sanoessaan hän ilmaisi, millaisella kuolemalla Pietari oli kirkastava Jumalaa. Tämän jälkeen Jeesus sanoi hänelle, seuraa minua. Nähtiin, että Pietari oli mennyt omassa inhimillisyydessään ja vajavaisuudessaan siihen tilaan, että vaikka hän oli seurannut Jeesusta 3,5 vuotta, hän oli nähnyt ihmeet, Pietari oli se, joka käveli vetten päällä. Pietari oli se, jolle Jeesus sanoi, että tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani. Pietari oli se, joka sanoi, että minä en koskaan Jeesus jätä sua, mutta Pietari oli myös se, joka kielsi Jeesuksen ja pisti alttiiksi oma ikuisuutensa. 3 kertaa kieltämällä Pietari totisesti alleviivasi sen, mitä hän tarkoitti. Mutta se oli hänen pimeä piste, hänen ajatusmaailmassaan, hänen elämässään. Hän ei ymmärtänyt silloin, mitä hän oli tekemässä. Mutta kuinka hyvä Jumala meillä on. Hän halusi ennalleen asettaa Pietarin. Ja 3 kertaa hän kysyy Pietarilta, rakastatko sinä minua? Ja Pietari joka kerta vastaa Jeesukselle, minä rakastan sinua. Jeesus kaivamalla kaivaa Pietarin sen sydämen asenteen ja sen sydämen tahtotilan. Ja se on paljon tärkeämpi kuin meidän onnistumiset ja meidän epäonnistumiset. Se, mitä sieltä meidän sydämen salatuimmasta löytyy. Koska Raamattu sanoo, että sydämestä lähtee elämä. Sydämessä on se kaikkein tärkein aarre, mikä meillä on. Ja jos siellä ei ole rakkaus Jeesukseen, se on ihan sama, mitä sä teet näin ympärillä.
Se on ihan sama, kuinka monta kaunista saarnaa pidät. Se on ihan sama, kuinka monta kaunista laulua laulat. Tai se on ihan sama, kuinka monta köyhää ruokit. Jos sun sydän on tyhjä. Jos sydämessä sä et rakasta Jeesusta. Jos sun motiivina ei ole ensin rakkaus Jeesukseen ja sitten kaikkeen muuhun. Jeesus kaivo Pietarilta esiin sen, mitä hänen sydämessä todella oli. Ja se oli se, mikä merkitsi. Ei Pietarin teot tai tekemättä jättämiset, vaan se, mitä siellä sydämessä sisimmässä oli. Vaikka Pietari oli hylännyt Jeesuksen, niin Jeesus silti kaivoi sen todellisuuden sieltä. Ja se todellisuus oli se, että Pietari rakasti Jeesusta koko sydämestään, kaikesta vajavaisuudesta huolimatta. Ja se määrittelee sen, kuka Pietari todella on. Ja tämä oli merkittävä hetki Pietarin elämässä, tämä kohtaaminen Jeesuksen kanssa. Se toi valtavasti rohkeutta Pietarin elämään. Te muistatte, kun Pyhä Henki vuodatettiin opetuslasten ylle, niin kuka oli se, joka nousi ensimmäisenä julistamaan? Kaikki ne, jotka oli paikalla, ne 120, sai saman Pyhän Hengen ja saman voiman. Kuka vaan heistä oli niin täynnä rohkeutta ja voimaa, että olisi voinut alkaa julistamaan, ja toki alkoikin julistamaan, mutta kuka oli se ensimmäinen? Se oli just Pietari. Se oli just Pietari, joka sanoi, että teidän on käännyttävä pois synneistänne ja tehtävä parannus. Otettava kaste Kristukseen ja alettava seuraamaan häntä. Se oli Pietari. Jos me katsottaisiin näitä ulkoisia asioita, niin olisi paljon parempi, että Johannes olisi siinä. Koska Johannes oli se, joka oli aina Jeesuksen rintaa vasten, osoitti rakkautta, oli koko ajan mukana. Johannes oli se, joka katsoi Jeesuksen ristiin naulitsemista lähietäisyydeltä Marian kanssa, hänen äitinsä kanssa. Johannes oli loppuun asti lähellä. Pietari olisi joka pakeni. Jos me katsottaisiin ulkoisia ansioita, niin Johanneksen pitäisi olla se, joka saarnaa. Johanneksen pitäisi olla se, jota Jeesus korottaa monessa kohdassa. Mutta asiat ei mene ulkoisen mukaan, vaan niin kuin ne menee Jumalan valtakunnan mukaan. Jumalan ajatusten mukaan. Siksi se, miksi mä haluan tänään saarnata tästä aiheesta, on se, että sä et kiinnittäis liikaa huomiota siihen, missä on sun elämän mustat pisteet. Vaikka sä ne tunnistasit. Missä on ne sun elämän ongelmakohdat? Niin kauan kun sä kiinnität huomioon siihen, missä sun elämässä on ongelmakohtia, niin sä oot ongelmakeskeinen ihminen ja sä et pääse tekemään sitä, mitä Jumala haluaisi sun elämässä tapahtuvan. Koska sä yrität ratkaista se sun ongelma ja se sun haasteen, ja sulla itselläs ei ensinnäkään ole voimaa ja kykyä siihen. Jos sä vaan aina ajattelet sitä, että no mulla on tässä tää vajavaisuus, mulla on tässä tää heikkous, mä en pysty tälle mitään tai mä en pääse tästä eroon, tai jos pääsenkin, niin kohta mä kompastun ja lankeen. Niin kauan kun sä keskityt ongelmiin, niin se ongelma pitää sut otteessa. Ja sun täytyy päästä tähän asemaan, että sä ymmärrät, että sä oot Jumalan lapsi. Sä oot isän rakastettu. Sä oot hänen valittu. Sä oot hänen kutsuma. Sä synnyit tähän aikaan hänen tarkoitusperiä varten. Et omiasi. Sulla on taivaallinen kutsu, sulla on taivaallinen asema. Sä oot kaiken saanut sen taivaasta. Kun sä alat nähdä asioita Jumalan näkökulmasta, niin Jumala ei kiinnitä huomiota siihen, mitkä on sun vajavaisuudet, tai missä on sun heikkoudet, tai missä on sun ne mustat pisteet elämässä, mitä sä et näe. Tarkoittaako se, että ne voi jättää sinne vaan olemaan? Ne ei tietenkään, me voidaan kaikessa kasvaa ja vahvistua, mutta älä tee niistä ongelmia sulle. Koska jos sä teet ongelman siitä, niin sä et koskaan liiku eteenpäin Jumalan kutsussa. Sä et koskaan edisty. Sä et koskaan uskalla ottaa semmosia uskon askeleita, mitä sun kuulus ottaa, jos sä oot syyllisyyskeskeinen tai ongelmakeskeinen. Jeesus ratkaisi sun syyllisyyden. Jeesus ratkaisi sun ongelman. Ja pahin ongelma on synti, ja sen hän totisesti kantoi Golgatan keskimmäiselle ristille. Mikään sun teko, mikään sun virhe, mikään sun hyvä teko ei ratkaise syntiongelmaa. Jeesus ratkaisi sen sun puolesta. Ja sun tehtävä on ainoastaan uskoa se, mitä Jeesus teki sun puolesta. Ja sen jälkeen seurata häntä. Ja
Jeesus sanoi Pietarille uudestaan useampaan otteeseen. Silloin kun hän kutsui hänet, hän sanoi, seuraa minua. Sitten kun Pietari oli epäonnistunut ja hänet oli ennalleen asetettu, mitä Jeesus sanoi, seuraa minua. Miksi meidän on seurattava Jeesusta? No sen takia, että meidän katse on koko ajan kiinnitettynä siihen, joka on täydellinen. Joka on meidän uskomme alkaja, jossa on tulevaisuus, jossa on meidän toivo, jossa on kaikki, mitä me elämään ja olemiseen tarvitaan. Ja kun meillä on katse Kristuksessa, niin meillä on myös rohkeus hänen kanssaan. Halleluja! Sen sijaan, että me katsotaan niitä meidän ongelmakohtia, meidän mustia pisteitä, niin käännä katseesi Jeesukseen. Ja näe itsesi hänen kautta. Näe, että sut on lunastettu kalliilla sovintoverellä. Ja tiedätkö, tämä sama pätee siihen, oletko sinä sitten just uskoon tullut, tai vaikka se olisi tullut vuosikymmeniä uskossa. Tämä sama periaate toimii kaikille. Muuttuko Pietarin elämä täydelliseksi tämän jälkeen? Ei vieläkään. Jos sä käännät Galattalaiskirjeeseen, mä luen sen tältä mun kännykästä, kun mä oon ottanut tänne. Galattalaiskirje 2.11-14 sanotaan näin. Mutta kun Keefas tuli Antiokian, siis Keefas on apostoli Pietari, hänestä käytetään tässä nimeä Keefas. Kun hän tuli Antiokiaan, minä vastustin häntä vasten kasvoja, apostoli Paavali siis puhuu parhaillaan. Koska hän oli antanut aihetta moitteeseen, sillä ennen kuin Jaakobin luolta tuli muutamia miehiä, hän oli aterioinut pakanoiden kanssa, mutta heidän tultuaan hän vetäytyi syrjään ja pysytteli erossa peläten ympärileikattuja. Hänen kanssaan lankesivat tekopyhyyteen muutkin juutalaiset, ja heidän tekopyhyytensä tempasi mukaan jopa Barnabaksen. Mutta kun minä näin, etteivät he kulkeneet suoraan evankeliumin totuuden mukaan, sanoin Kefakselle kaikkien kuullen, jos sinä, joka olet juutalainen, elät pakanoiden tavoin, etkä juutalaisten, miksi sinä pakotat pakanoita elämään juutalaisten tavoin? Ja nämä olivat täysin ulkoisia seikkoja, mihin Pietari nyt kiinnitti katseensa ja mistä apostoli Paavali joutui häntä nuhtelemaan. Ei tullut taaskaan Pietarista ihan täydellinen omassa itsessään, kun hän lankesi samaan asiaan, mihin me monet muutkin langetaan. Ja se ei ole edes mikään näkyvä synti, vaan se on se, että me ajatellaan ihmismielen mukaan. Yritetään miellyttää ihmisiä toimimalla jollakin tavalla, mikä me tiedetään, että se miellyttää jotakin ihmisryhmää. Tässä Pietari lankesi siihen syntiin, että hän teki itsestään kiiltokuvaa juutalaisten edessä. Ja apostoli Paavali joutui häntä nuhtelemaan siitä. Mikä sinä oot? Mikä saat velvoittamaan toisia elämään toisella tavalla, kun se ei kuulu heille? Pietarista ei tullut täydellistä. Ja me voitais oppia tästä paljonkin. Ja mä en tiedä, pitäisikö mun käyttää tää aika vielä jakamalla muutama raamatun paikka. Ehkä mä jaan, että se voisi helpottaa sua. Se voisi tuoda sulle näkökantaa siihen, miten ajattelet. Mistä voisit löytää ehkä ne oman elämän mustat pisteet. Tai sitten, kuinka suhtautuisit niiden toisten ihmisten elämiin mustiin pisteisiin, mitä he ei ehkä huomaa. Ensinnäkin ensimmäinen korinttolaiskirja luku 6 ja 12 sanoo näin. Kaikki on minulle luvallista, mutta kaikki ei ole hyödyksi. Kaikki on minulle luvallista, mutta minä en anna minkään hallita itseäni. Eikö se ole mielenkiintoista? Me saadaan helposti ajatella näin. Tässä näin, ajattele tähän mun ympärille häkki, että mä olisin häkin sisällä. Ja tässä kohtaa se häkki on synti. Kun mä elän synnissä, mä olen sen synnin orja ja mä olen sen synnin vanki. Sitten ajattele tälle puolelle toinen häkki. Mä oon tuolla häkissä synnin kanssa, mutta tässä mun ympärillä on toinen häkki. Ja tiedätkö mikä se on? Se häkki tässä mun ympärillä on uskonnollisuus. Joka vaatii minulta, että minkälainen minun täytyy olla. Kuinka minun täytyy pukeutua ja kuinka minun täytyy puhua. Minkälainen minun kielenkäyttöni on, millainen minun käytökseni on. Millaisia minun tekooni ovat. Kaikki perustuu siihen ulkoiseen, mitä ulkoinen on. Ja mä voin tehdä siitä ihan samanlaisen häkin, kun tuo häkki on synnin kanssa.
Ja nyt Raamattu sanoo täällä meille, että kaikki on minulle luvallista. Kaikki on luvallista, mutta siinä on yksi ehto. Mutta mikään ei saa hallita minua. Älä ajattele, että voit tehdä ihan mitä tahansa. Että sä voit toista vahingoittaa. Ja Raamattu kyllä, jos jatkat tuosta vähän eteenpäin lukemista, varoittaa muutamista asioista, mitä ei kannata tehdä. Mutta silti, kaikki on luvallista, mutta kaikki ei ole hyödyksi. Katsotaan Galattalaiskirjeestä luvusta 5 ja 13. Teidät on kutsuttu vapauteen, veljet. Älkää vain antako vapauden olla yllykkeenä lihalle, vaan palvelkaa toisianne rakkaudessa. Se vapaus, mihin Jeesus meidät vapauttaa, niin kuin Galattalaiskirje 5.1 sanoo, että vapauteen Kristus vapautti meidät. Pysykää siis lujana, älkääkä antako uudestaan sitoa itseänne orjuuden ikeeseen. Eli se, mitä mä halusin kuvata äsken. Me ollaan synnin orjia, me ollaan täällä synnin häkissä. Sitten Jeesus tuli vapauttamaan meidät siitä synnistä. Hänen kertakaikkinen uhri Golgatan keskimmäisellä ristillä vapautti minut synnistä. Mutta kuinka helposti me mennään tänne toiseen häkkiin, jos me ajatellaan lihan mukaan, sen ihmismielen mukaan. Me laitetaan ne ulkoiset vaatimukset, uskonnolliset vaatimukset, uskonnollinen ajattelutapa, tuomitseminen, arvioiminen raamatullisesti on ihan hyvä asia, mutta jos me arvioidaan toisiamme lihan mukaan, niin me yleensä tehdään paljon virheitä. Ettei me laitettaisi itteemme uuteen vankilaan. Kun me ollaan just pahimmasta vankilasta päästy, niin sitten me laitetaan itteemme toiseen vankilaan. Jeesus vapautti meidät vapauteen. Mutta hän sanoi, että pysykää siis lujina, älkääkä antako uudestaan sitoa itseänne orjuuden ikeeseen. Eli vihollinen aina haluaa tavalla tai toisella vangita meidät. Joko synnin orjuuteen tai sitten tämmöiseen inhimilliseen uskonnollisuuden kautta tulevaan orjuuteen. Molemmat on vihollisen lähteistä. Kumpaa mä tarjoan? En kumpaakaan näistä. Mä tarjoan Jeesusta, joka tuo vapauden. Jeesus sanoo, mitä hän sanoo täällä? Vapauteen Kristus vapautti meidät. Pysykää siis lujina, älkääkä antako uudestaan sitoa itseänne orjuuden ikeeseen. No sitten me katsotaan roomalaiskirjettä. Älkäämme sen tähden enää tuomitko toisiamme. Päättäkää pikemminkin olla panematta veljenne eteen loukkauksen aihetta tai viettelystä. Minä tiedän ja olen varma Herrassa Jeesuksessa, ettei mikään ole sinänsä epäpyhää. Ainoastaan sille, joka pitää jotakin epäpyhänä, se on epäpyhää. Mutta jos veljesi tulee murheelliseksi ruuastasi, sinä et vaella rakkauden mukaan. Älä saata ruuallasi turmioon sitä, jonka puolesta Kristus on kuollut. Älkää siis antako sen hyvän, mikä teillä on, joutua herjattavaksi, sillä Jumalan valtakunta ei ole syömistä ja juomista, vaan vanhurskautta, rauhaa ja iloa pyhässä hengessä, joka tällä tavoin palvelee Kristusta, on Jumalalle mieluinen ja kelpaa myös ihmisille. Tavoitelkaamme sitä, mikä edistää rauhaa ja keskinäistä rakentumista. Älä ruoan vuoksi turmele Jumalan työtä. Kaikki tosin on puhdasta, mutta ihmiselle on pahaksi, jos hän syömisellään loukkaa omaa tuntoaan. On hyvä olla syömättä lihaa ja juomatta viiniä ja välttää muutakin, mistä veljesi loukkaantuu. Pidä itselläsi Jumalan edessä se usko, mikä sinulla on. Onnellinen on se, joka ei tuomitse itseään siitä, minkä havaitsee oikeaksi, mutta joka epäröi ja kuitenkin syö, on tuomittu, koska se ei tapahdu uskosta. Kaikki, mikä ei ole uskosta, on syntiä. Oliko tämä vaikea selkosta tekstiä? Oliko tämä hankalaa? No mitä tämä tuo tullessaan? Se tuo sen, että kun Jeesus vapauttaa meidät vapauteen, niin meillä on vapaus valita oman tuntomme tähden, mikä on meille hyväksi. Minkä Pyhä Henki todistaa meille hyväksi. Mutta me ollaan eri kasvuvaiheissa meidän elämässä, niin jollekin sama asia voi olla loukkaus. Tai taustoista riippuen se voi olla ongelma. Esimerkiksi ihminen, jolla on ollut alkoholiongelma ennen uskoon tuloaan. Ja on vapautunut vaikka siitä alkoholismista.
niin sille voi olla se ongelma, että joku kokee vapaudekseen ruualla juoda lasin viiniä. Raamattu ei kiellä viinin juomista ruualla. Ei kiellä. Mutta Raamattu varoittaa, että älä juo liikaa viiniä, sillä siitä tulee irstasmeno. Jumala varoittaa niistä ongelmakohdista, mitkä saattaa seurata. Ymmärrätkö tämän? Jollekin joku toinen asia saattaa olla ongelma. Joku on vapautunut tai on historialtaan taustat vaikka uhkapelaamisessa. On peliriippuvainen, peliorja. Ja joku, joka ei ole, niin se voi laittaa lottolapu hyvillä mielillä ja kiitellä Herraa samalla, että Herra, nyt kun annat tähän lottovoiton, niin me ruokitaan kaikki Loimaan köyhät ja rakennetaan tänne oikein hieno semmoinen keskus, missä ihmiset saa eheytyä ja parantua ja vapautua. Amen. Mutta älä tee tätä sen edessä, jolla on peliongelma, koska se voi olla viettelys hänelle siihen, mistä hän on vapautunut. Ymmärrätkö? Sä otat huomioon sen lähimmäisen. Sä oot tutustunut siihen lähimmäiseen sen verta hyvin, että sä tiedät, että missä on hänen heikot kohdat, missä on ehkä hänen ne mustat pisteet omassa elämässään. Että sä et aiheuta omalla toiminnalla hänelle ongelmia. Ja näin sä toimit rakkauden lain mukaan. Koska rakkaus pistää aina muut edelle. Huomioi aina muut. Ja silloin sä alatkin katsella asioita sieltä Jumalan valtakunnasta käsin. Jumalan maailmoista käsin. Ja sä huomaatkin, että sä teet ihan oikeita hyviä asioita, mutta sä et aiheuta toisille ongelmia siinä. Pietari kuvitteli tekemänsä hyviä asioita suojellessaan Jeesusta, mutta ei tehnyt oikeita asioita Jumalan valtakunnasta käsin. Me voidaan tehdä oikeita asioita omasta mielestämme, mutta tehdäänkö me oikein Jumalan valtakunnasta käsin? Siksi on niin tärkeää tutustua Jumalan sydämeen, siihen millainen Jumala meillä on ja minkälaiset ajatukset Jumalalla meitä kohtaan on. Että me osattaisiin kohdella veljiä ja siskoja oikein, ettei me langitettaisiin vääriä tuomioita, vaan että me oltaisiin armahtavaisia, anteeksiantavaisia, rohkaisevia ja kannustavia toinen toisiamme kohtaan. Ja kun me nähdään toisen elämässä, että tuolla on sen heikkous, niin mitä isän sydän tekee? Mitä Jumalan sydän tekee? Haluaako se, että no niin, nyt tuodaan tässä sisaren kaikki ongelmat esiin. Seurakunnan edessä tässä nyt setvitään sisaren ongelmat. Tai veljen ongelmat. Onko se Jumalan sydän? Ei. Jumala ei koskaan saata meitä häpeään, eikä halua saattaa meitä häpeään. Mutta kun sinä näet, että sun veljellä tai siskolla on vaikeutta, niin mene sinä siihen viereen ja ala rohkaista häntä. Ala auttamaan häntä siinä haasteessa ja ongelmassa. Älä ole äkkipikainen niin kuin Pietari, että hän teki nopeita päätöksiä ja hätäisiä päätöksiä ja teki sitä kautta paljon virheitä. Vaan ole niin kuin isän sydämellä oleva Jumalan lapsi, Jumalan mies, Jumalan nainen, joka alkaa tukea, joka alkaa rohkaista, joka alkaa kannustaa. Me tiedetään, että me ihmiset ollaan vajavaisia. Me tehdään virheitä. Ja meillä on hienoja esikuvia näistä virheiden tekijöistä. Raamattu täynnä. Tiedätkö, Raamatussa on yksi täydellinen ihminen. Ei ainuttakaan muuta. Se yksi ainut siellä on Jeesus. Hän oli täydellinen. Mutta kaikki muut Raamatun henkilöt, enempi tai vähempi vajavaisia ihmisiä. Enemmän tai vähemmän he teki virheitä. Niin miksi sinä tai minä tekisimme poikkeuksen? Mutta ei jäädä siihen virhekeskeisyyteen, vaan nähdään se, mitä sieltä virheiden kautta voi tapahtua. Voi tapahtua se, että ihminen oppii virheistään. Ihminen kasvaa. Ja kaikista niistä virheistä huolimatta Jumala käyttää ja tekee ihmeitä. Ja saa seurakunnan kasvamaan, saa uskon kasvamaan meidän sydämissä. Niin kuin alkuun mä rukoilin, että meidän usko voisi tänään kasvaa. Mä rukoilin, että sun usko voisi tämän sanoman kautta kasvaa. Että sä et kiinnitä huomiota enää vaan niihin ongelmiin, vaan sä kiinnität huomioon siihen, joka on täydellinen. Ja sä alat katsoa asioita Jumalan valtakunnasta käsin, etkä siitä, miltä se ihmisten silmissä näyttää.
Voidaanko tehdä tämmöinen diili? Opetellaan, harjoitellaan sitä, että katsotaan asioita Jumalan valtakunnasta käsin. Ei niin kuin me inhimillisesti ajateltaisiin. Jeesuksen nimessä. Amen. Miten katsotaan Jumalan valtakunnasta käsin? Hyvä kysymys. Joo, se on tosi hyvä kysymys. Mä oon tosi kiitollinen, että sä kysyit tämän kysymyksen. Tiedätkö, mistä se vastaus löytyy? Niistä voisi kuvitella. Se on samalla tavalla, niin kuin mä sanoin viime viikolla siitä Reinhard Bonkesta, joka vastasi tämän ateistin kysymykseen, että Jeesuksen veri ei toimi. Että hän ei usko, että Jeesuksen veri toimii. Ihan samalla tavalla hän olisi voinut sanoa, että tämä Jumalan sana ei toimi. Että mä en usko siihen, se ei vaikuta. Mutta Reinhard Bonke vastasi silloinkin, että maailmassa on paljon saippua ja paljon likaisia ihmisiä. Saippua toimii vasta, kun sä alat pestä sillä ittees. Samalla tavalla Jumalan sana toimii. Sä alat käyttää sitä, sä alat tutustua siihen. Sä näet täältä, millainen Jumala meillä on. Täällä on ilmoitettuna Jumalan nimet. Se kertoo hänen luonteensa. Se näyttää hänen tahtonsa. Mutta liittyykö se tähän nyt tämä kysymys? No ei ole. Jumala rakastaa ihmistä. Joo. Okei, nyt sä kuulit. Nyt sun kysymys liittyy täsmälleen siihen, mistä mä oon saarnannut tänään. Mene nettiin ja kuuntele tää alusta asti, kun sä tulit kesken tähän. Sä ymmärrät, mistä mä puhun. Nimenomaan siitä, miten me ihmisten silmillä nähdään asiat ja kun meidän pitäisi nähdä, miten Jumala ajattelee. Tämä on se hyvä läksy sulle, minkä voit käydä myöskin läpi ja meille kaikille. Jos me ajatellaan asioita ihmisten silmin, me voidaan täältä irrottaa lauseja toinen ja lyödä sillä toista. Tai me voidaan nähdä Jumalan sydän, joka on täynnä rakkautta, armoa, laupeutta, samalla kuitenkin totuutta. Ja Raamattu sanoo, että totuus tekee meidät vapaaksi. Ei se, että me yritetään muuttaa totuus sellaiseksi, mikä meitä miellyttää. Niin se ei toimi. Jumala ei muutu, eikä hänen sanansa muutu, mutta meillä on mahdollisuus muuttua. Tässä kohtaa me kiitetään meidän nettikatsojia ja sanotaan teille moi moi. Ja kiitos, kun olette olleet mukana. Siunausta teille. Sinne nähdään ensi viikolla. Hallelujaa.